Tiedätkö, että mulla on tosi kivoja muistoja sieltä Torvenkylältä ja niistä kesistä siellä. Aleksandra! Ihan alvaa. Sä et taikka olla mikään perusmuija. Vaikka tää on pieni mesta, niin kyllä täälläkin kaikkea tapahtuu. En täällä mitään tapahdu. Mä oon ihan vaan Kerttu. Mä en oo sekasin. Kyllä sä vähän sekasin taidat olla. Onks sä koskaan ollut kenenkäänkaan? Olis kuule varmaan parempi, että ei mitään tollasta näkyvillä maailmoilla. Sulla kukaan tänne kutsunut? Eikä kukaan tuu kaipaamaan, kun lähdet kotiin. Vähän suvaitsevaisuutta nyt. Love is love. Ja näin. Vitu juntit. Jos sulla on tulevaisuus täynnä paskoi muistoja. Jos sulla on menneisyys vaan täynnä uhkakuvia. Vai miten päin se menee? Kuka saatana siellä on? Sä yrität tiedä teidän Kertun synnin tielle. Jos sulla on sydän täynnä multaa, niin mulla on kans. Hakemissakin on kultaa, niin uskon kans. Vois kaikkea tekemään se oikeesti pyytää anteeksi. Sä oot hyvä ihminen, vaikka ootkin vähän hukassa. Ai vähän. Oho. No, kylläpäs nämä teinit nyt.